Perjantai huomenta. Arkipäivä joulun jälkeen. Ei näy toi kuu tuolta, mutta ihana sirppi tuolla metsän takana. Onkohan renkaissa nyt ilmaa riittävästi täksi päiväksi? Tervetuloa katsomaan uutta vlogia. Welcome back all. Se on työpäivä tänään. Mersuhan on seissyt pihassa joulunpyhät. Lähdetään hakemaan ensin semmoista työtavaraa, mitä tarvitaan työpäivässä tänään. Mä en ole ihan varma itsekään, mitä mä tarviin. Niin, täytyy ottaa vähän kaikenlaista. Yön nukuin vähän huonosti. Viljami nukkui aika huonosti alkuyön, loppuyö sitten vähän paremmin, mutta oli vähän levotonta. Lasten kanssa siinä sitten 6:00 heräsin spontaanisti. Kello on nyt 8:30. Täällä on aivan pimeätä. English keywords. It's Friday morning after Christmas. It feels like a Monday. Mitäs meillä on täällä tänään vastassa? Työkone. Onpa kaunis taivas. Voi. Kaunis aamu. So beautiful morning. Mä et oikein voi mennä ohi tosta, vaikka tie on leveä, kun tossa on vastaan tulevia ohituskaistoja. Tuolla on joku toinen. What is happening in here? Se ehkä kääntyy, se alkoi Mä arvasin, että se kääntyy. Jos se ei olisi kääntynyt, niin minä olisin. Onkohan mä ainut ihminen välipäivinä töissä? Ihan pimeätä joka paikassa ja ovet lukossa täällä. Tässä on mun päivän ehkä tarviin. Ihan pienellä varauksella, että kannan nämä turhaan töihin mukaan. Tekstiilipesuri, jatkoroikka, pesuaineita, suteja, makita ja laikkoja. Mietin tossa, että mitä minä haluan syödä tänään töissä evääksi niin joulun jälkeen. Ja pitkällisen harkinnan sekä suht tyhjä eineshylly äärellä päädyin pihviburgeriin. Tää on kokkikartanon pihvihampurilainen ja täällä on kurkkumajoneesi mukana. Sitten mulla on fudge, rahkaa. Sitten mulla on purkki energiajuomaa. I'm a rockstar. Sitten mä otin sitruspippurisalmiakkisisua. Näillä kyllä. Se kävi tuossa apoteekissa ja pari purkkia tyroksiinia. Kilpirahassa vajaa toimintaa vaan. Eihän minä sitä syö kuin pari nappulaa päivässä. Joskus 3, jos siltä tuntuu. Täällä on niin kaunis keli edelleen, että mä vien nyt teidät semmoseen pieneen spottiin kattelemaan tätä auringon nousua. Hot chocolate, siis kuumaa kaakaota. Voi muuten kertoa, että on todella kuumaa. Se ehti kyllä tuo aurinko nyt nousta enemmän kuin mä ajattelin. Kyllä on ihana aamu täällä meidän Suomen maassa mennä töihin tämmöisessä värimaailmassa.
Kello on nyt 20:09 aamulla. Nyt pitää lähteä tien päälle. Voi että. Siis my dream come true. Kyllä. Big Machines. Volvo. Tässä joku suojakangas päällä. Ei, me otetaan pois tommonen ritku tosta. Yeah. Eikä vain yksi. Eikä vain 2. 3. Valmis. Mä pesin kaikki 3 konetta. Tänne kyllä pitää ottaa kengät pois, kun tänne koneeseen tulee. Täällä on tämmönen kiva matto. Siinä oli aika musta kohta tossa penkin eessä, missä kenkiä pidetään. Niin petän maton ja penkin ja kaikki. Minkälaista vettä lähtee työkoneen penkeistä, niin tällaista. 5 tuntia pesin Big Machines ja sitten tunnin verran siivosin muuta. Ja nyt ajan takaisin toimistolle ja vien pesuriin sinne ja pesuaineet ja tarvikkeet mitä käytin tuolla. Ja sitten kotiin. Otin take away kaakao tosta koneesta. Taas alkaa päivä painua maille. Täällä on melkein pimeätä. Nelostiellä on liikennettä. Ei oo kovin kyllä etelään päin. Kaikki on menossa pohjoiseen suuntaan. Kaupunki view. City view. Tavarat. Okei. Se on tairet. Tuo takaluukku, se ei jaksa aueta kerralla puoleen väliin. Nää pitäisi nyt viiä tonne to the second floor. Tänne ei vieläkään ketään tullut töihin. Ihan pimeä käytävä. Ainoastaan mun toimistosta tulee valo. Jeps. Tännehän minä tuon sitten tavarat kaikki. Pesurikaappiin. Noin. Se oli siinä. Täällä on oikeasti pimeätä. Avaimet tässä. Mietin tarviiko mun käyttävä kaupassa, mutta ei mun varmaan tarvii. Lähden vaan sitten ajelemaan kotia kohti ja huolehdin täältä kaikki. Lock, ovet lukkoon. Rauhallista on. Katoin tässä, että mitäs meillä on myynnissä täällä kylällä. Tossa olisi mökki, 10 000 neliöä on tonttia, 23 neliöä mökki, 68 000. Miksi se on noin kallis? En tiedä. 132 neliöinen. Keskustassa 87 000. Keskustassa 124 000. Kivijärvellä mökki 80 tonnia. Keskitie 21 keskustassa 125 neliöinen talo 123 000.
Täällä on liukasta. Joo. MP:stä tuli mieleen. Mercedes-Benz. Tossakin meni Mersu. Niin MB, Mental Breakdown. Total. Ontoroat. Ajetaanko joulukatua? No ajetaan me. Pohjoiseen menijöistä tuli mieleen, että vaikka asun Suomessa, en ole käynyt Lapissa kovin montaa kertaa. Edellisen kerran 5 vuotta sitten Saariselällä 5 lapseni kanssa ja miehen kanssa käytiin. Eilen sitä muisteltiin, kun esikoinen oli kylässä niin sitä reissua ja mietittiin, että mitä sitten seuraavaksi keksittäis perhereissuja, niin Laurahan haluaisi siis Super Mario Worldiin. Ja no, missä se on? Se on Japanin Osakassa. Morjens! Meidän kotitieristeyksessä on tämmönen maitolaituri ja naapuri laittaa tuohon aina noita lyhtyjä. Ne on tosi nättejä. Pääsiäisenä siinä on noita istunut ja kaikkea sellaista. Pääsiäisnoita. Ihana. Saavun kotiin. Viljami on varmasti aivan ikävissään siellä ja vihainen kun mököttää ehkä minulle. Olen ollut koko päivän pois kotoa. Ihan katastrofihan se on. Taivas se on kaunis vaan. Kuu on eikä oo. Tähtihän tuo. Missä on kuu? Kuuta ei näy. Olit sä heti eteisessä äitiä vastassa? Äläpäs ota niitä, kun äiti otti postit tullessa. Pistää ovi kiinni. Postinkantaja ei osaa kaikkia mun yrityksen osoitteeseen tulleita posteja vie sinne yrityksen postilaatikkoon, vaan tuo meidän kotilaatikkoon, mutta olen saanut katsojalta joulukortin. Kiitoksia oikein paljon. Keittelen kotiin tulokahvit tässä ja istahan alas hetkeksi ja jos Viljami suo, niin voisin editoida tätä videoa. Kello on 20:05, niin josko minä saisin vielä tänään teille videon näkyville. 2, 3, 4. Näin purkkikin tyhjäksi täytyy täyttää se seuraavalle. Juhlamokkaahan se on. Se on vaan suu tähän niin tottunut, että. Coffee. Filter coffee. Mokkamasterilla. 20:06. Mulla meni videoeditoinnissa tunti 5 minuuttia ja sitten lähdin käymään suihkussa ja Viljamin käytti iltapesulla siinä samalla ja join sen kahvin siis ja äsken söin pari leipää, nyt on glögiä kupissa ja ihan kohta Viljamia hammaspesulle ja Lauraa ja nukutushommiin. Päättelen tämän videon nyt tähän. Kiva kun olit mun päivässä mukana ja minusta oli kiva pestä niitä isoja koneita. Mä jotenkin oon toivonut pitkään, että tulisi jotain sellaista ja niinhän sitä sitten tuli. Viljami heiluttaa täällä jo. Jos et ole vielä kanavaa tilannut, niin tilaa ihmeessä, niin saat ilmoitukset milloin tulee uusi video. Jos tykkäät katsella näitä videoita ja subscribe, thumbs up, leave a comment. English keywords ja nähdään taas seuraavalla videolla. Hyvää alkavaa viikonloppua kaikille. En nyt tiedä julkaisenko viikonloppuna vai en. Se on sitten surprise, jos julkaisen. Joo, moikka!